Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän urkki vakoilee ja sitten raportoi, kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää, eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. On hällä kuulolaitteet, kiikarit ja kaikki poikaviikarit hän tuntee ennestään. Hän ulkomuotoansa muutelee ja kaikki riidat kuuntelee, ne muistiin merkitään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään. Ja lahjoja tuo, Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän kurkki vakoilee ja sitten raportoi, kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää, eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. Tiesitkön se? Taas Liisa nakellut on niskojaan, ja Pekka kiusaa siskojaan, ne kirjaan merkitään. Käy hiiviskelle taakse kukkien, hän sieltä salaa kurkkien, ei kuulu ääntäkään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään ja lahjoja tuo, ja lahjoja tuo. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän kurkki vakoilee ja sitten raportoi, kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi.